Tervetuloa seuraamaan ensimmäistä vlogia. Nyt eka homma on se, että lähdetään nappaa PR-kyytiin ja lähdetään kattoo Didieria Riihimäen Cox Areenalle. Mä haen tuon PR, niin palataan sitä asiaa, kerrotaan vähän syvemmin, mikä homma. PR haettu kyytiin. Ja se pelaa jotain klaanikisaa. Clash of Clans. Katsokaa, level 180. Pojalla ei ole elämää. Ja tosiaan, niin kuin sanoin, lähdetään Didieriin Riihimäelle. Kerro vähän, mitä siellä on tulossa? Ota säkin ihan käteen. Olen. Mä koitan ajaa. Onpa siisti. Mitä vittua? Nätti kamera. Laittaa vielä Niin, vähän face-träkkäyksen. vähän office. No nyt on parempi. No niin. Luvassa on jonkunlaista taistelemista. Siellä on Teuko Lehmainen ja Aleksi vastakkain ja sitten Petäistä ja Jesse Liikanen. Saa nähdä. Miten näistä tulee muuten käymään? Mitä mieltä sä oot? Kyllä mä sanoisin, että... No en kyllä, siis... Mä en tiedä uskallanko mä sanoa mitään. Niin mä en kanssa tiedä. Tulee turpaa. Ja kyllä en mä noista lajeista niinku ymmärrä yhtään mitään. Et siis... Kyllä mä silleen voisin veikata, että Petäistä vie sen Jesse Liikasen, mut sit toisaalta Jessellä on vähän ottelukokemusta. Petäistä on taas semmonen, että en mä tiedä mitä se on tehnyt, varmaan ampunut ihmisiä ja puukottanut, mutta... Pelannut CS tosielämässä. Niin, pelannut CS Irlistä jotain R6, en mä tiedä. En mä tiedä, että miten tollanen säännöllä toimiva kamppailu toimii sillä. Onko se sinne sitten kuin hyvä. Mut leveämmät hartiat kuin Jessellä, niin kyllä se voi olla, että se voittaa. Ja... Teosta ja Aleksista en kyllä osaa sanoa. Molemmat on aika semmosia, miten mä sanoisin, hyviä. Molemmat on hyviä. Ja se mitä mä ennen kaikkea toivon, että nähtäis yksi tyrmäys. Se olisi kyllä. Jos kaikki päättyy vaan pisteillä, niin se on vähän lame. Jep. Mutta Katsokaa kun on muuten Leija Batman tossa. Onpa jotenkin vinon näköinen tässä kamerassa. Kellossakin on Batman, mutta se ei vaan enää. Äijä Batman. No on ihan Batman. Batman. Ingi kysyi miksi mä oon niin myöhään hereillä, mutta mulla on pakko olla. Duuni. Munkin piti kuvaa vlogia, mutta mä en sanonut aikaisin aloittaa, niin... No tää on mun eka. Ai saakeli. Äijä pääs saman tien ineen. Feet Aito PR:ksi. Menkää tilaamaan mun YouTube-kanavaa. Mulla on video, kun me lennetään Jamin kanssa töihin lentokoneella ja... Sitten tommoista golf-aiheista sisältöä. Ei oo frisbee golf aiheessa, mutta voidaan linkkaa toi PR-kanava tohon alle. Juu. Cox Arenalla vihdoin saavuttu. Ja hirveässä kiireessä tultiin syömään tähän. Täällä on mediapassit ja kaikki kuule. Mut oli kuule ruoka niin tulista. Kuvaatko sä nyt kakkoskameralla? Tämmöstä täällä tänään. Kello kohta 5, 6 vissiin alkaa niinku tapahtuma. Esiintyjä, turisti. Turisti ei tuu. Turisti on peruuttanut. Kui? Se ei tuu. Ensimmäisessä nyrkkeilyottelussa. Kyllä sama juttu. En oo ennen ollut. Tää on brutaalia. Tää on illan eka ottelu. Mut ihan hyvältä näyttää, kyllä tässä vissiin osumia. Joo. Kovasti ne väistelee toisiaan siellä. Vähän mennään vasaan. Eka erä. Vähän niinku hidasta tempo. Alussa oli ihan hirveetä mättämistä. Jep. Ja siis kun tää matsi alkoi, niin halli hiljeni ihan totaalisesti. Kuka sanoi mitään? Ei. Mutta en mä nyt ehkä toivo, että... En mä voi ehkä toivoa, että tää vanhempi tyrmää tätä 16-vuotiaista. No niin. Se on vähän niinku jo... Sitä lapsen pahoinpitelyä. 16-vuotias voisi tyrmätä vanhemman, sit on se. Sit se olisi niinku ehkä hyväksyttävämpi. Joo. Avaloreeksi. Ja siis mehän tehtiin Feedillä niin näistä kaikista matseista tommonen ennakko. Eli mä oon haastatellut kaikki muut paitsi toi eka matsi ottelijoita. Näitäkin äijiä. Mulla on ehkä omat suosikkini, mutta mä en paljasta niitä. Katsotaan mitä tulee. Otetaan pikku selostusklippia tästä. Voi paljastaa. Ja valot ei ole tällä hetkellä päällä, mutta nyrkkeilijät ottavat siellä mielellään ottelua. Tuomari ei kiinnosta, aloittaa vaan matsi. Joo, tuomari ei kiinnosta. Mut tässä on saman tien on kovempi tempo. Sieltä tuli oikein mojava isku.
Valoja! Yleisö pyytää valoja tällä hetkellä. Kauankohan tää erä? Onko täällä 3 miestä? 2. Eiks nää... Joo, en mä tiedä. Saatiin aika yllättävä tulos tähän. Ilkka voitti tän kakkosmatsin. Ja Lorikki oli kyllä ennakkosuosikki tähän. Mutta tätä tää urheilu on. Käydään kohta ottaa vähän voittajakommentteja tästä matsista. On saatu vähän show-aspektia tonne kehään. Kyllä, imitoi vähän liikkeitä. Joo, siellä on kyllä hyvä meininki. Joka erä on aika tasainen. Ei oikein niinku vaikea sanoa. Toki ei tässä mitään asiantuntijat ollakaan. Me ei tiedä lajista yhtään mitään, mutta näytti se, että molemmissa on ollut muutama kertaa ihan nätisti. Joo. Niin kai se sit näin on. Oli Imin matsi ja otti hienon voiton. Tulee vähän pippiä siitä. Kyllä tuo nykyjopa on se pelottu. Se on käynyt. Kohta on Petäistö ja Liikanen. Tää on ehkä nyt se niinku somekulmalla eniten. Joo, tää on se. Tää on se The somekulma matsi. Ja molemmat on aika kokemattomia, joten tää tulee olemaan siitä mielestä aika mielenkiintoinen. Pitää kohta lähteä varaille paikkaa. Kohta pitää lähteä. Vihdoin löytyi Esko. Oi vittu, tää on kerkas tää valo. Kenestä puhuttiinkin, mutta hei, kerran kun ollaan Riihimäellä, niin kyllähän Esko on paikalla. Let's go Esko! Esko-live on ihan just kehässä. Mitä? Esko-live on kohta kehässä. Esko vastaan Maga. Riippa sitä. Onks tää Esko vastaan Maga? Tää on Esko vastaan Maga. Riihimäen Batman vastaan koko Suomen Batman. Oisko? PR1 vastaan... Esko vastaan voisin otella. Ei kyllä ketään muuta vastaan. Mä en ikinä löydy ketään. No Esko on kuitenkin aika sporttinen äijä. Esko on niin lyhyt, että se on ihan lastenleikkiä mulla. Oli kipeä sisääntulo. Nyt tulee Maga. Tää ottelu päättyi erätuomarin keskeytykseen. Oliko se 3. vai 2? Se oli 3. Maga voitti. En oikein kommentoi, kun en mä oikein näistä säännöistä tiedä. Kaatu. Oli kykenevä kuitenkin jatkaa. Mä en tiedä mikä on se tarkka sääntö, mutta oli hyvä matsi. RP19. Joo, roolipelaaja. Ei. Okei. 19-vuotias roolipelaaja. Mä pelaan Irliä. Mä oon 16, en mä vielä 19. Miksi sulla on olut kädessä? No. Saat sen, mä en tarviikaan. Okei, no kiitos. Mut jos tästä kuuluu jotain, niin Aleksi Leksa Nurminen vs. Teo Eileekin Kolehmainen. Jos tästä kuuluu jotain, niin mä en näe ihan Aleksi Veitä, se on nyt ihan hyvä pelaaja. Sekin on ihan hyvä pelaaja. Mut nää äijät on kyllä, tästä tulee kova matsi. Pitkä päivä, paljon haastattelua. Nyt on Pidieri pulkassa niin sanotusti. Matka kohti Helsinkiä takaisin Riihimäeltä. Mä en tiedä miten Esko pystyy asumaan täällä, kun täällä ei toimi nettiyhteys. Ehkä se on nähty liveistäkin, että ei toimi. Kannattaa siis muuttaa Helsinkiin. Sillekin tarvitaan kuitenkin Robin ja olisi paikka vapaana. Ja järkkärit veiton Teon pois aika hauikkaasti, niin ei päästy enää ottaa sitä loppusanoja. Ja siistejä autoja oli paikalla. Niitä olisi voinut kyllä katsoa vaikka 2 ekaan matsia ajaa. Tai ekaan matsia ajaa. Muut matsit oli oikeesti tosi kovia. Nyt on PR tiputettu himaa ja kotiin saavuttu. Ihan loppu. Joten ei muuta kuin kiitos kaikille, ketkä katsovat tämän videon. Ja laita kanava tilaukseen, niin laitetaan vähän lisää videoa tulee. Se on moro.